tässä sitten pikkuhiljaa. Se on Kännilive is back. Ketäs täällä kaikenlaista sankaria niin sanotusti tulee mestoille? Ei täällä ketään ole. Bessi, hei, Bessi tuli mestoille. Ihan rapapapam pam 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 Pamela. Hosan man. Do you like pizza? Yes. Hei, meillä on tunti aikaa. Tai mitä meillä on tunti aikaa, kun tulee biisi, eikä se ole, biisi tulee ja sitten se on siinä ja se loppuu se hymyily. Hymyily oikeastaan sitten siihen ja arki rullaa normaaliin tapaan. Hello everybody, welcome, live show, Putkola, go away, you are fucker, yes, very good. Oddly Goodkin tuli paikalle, hei Oddly Goodi. Ketäs täällä on? Täällä on 6000 ihmistä. Vai onko kaikki botteja? Herra jästäs, mun viimeisimmässä IG-livessä oli 20 ihmistä. Nyt siellä on 6000 ihmistä. Hei vaan Laheesta. Mistäs päin ihmistä on? Where are you from, guys? Slovenia. Oh, Slovenia. Greetings from Slovenia. Welcome Slovenia people. Is there German people? Denmark people. Nuori saunatukka, 10. Nuori saunatukka, 10, että mulla ei ole housu jala, mulla ei ole housujalka. Ai, ja kukas tänne tuli? Jordi Grubereges. Welcome. Tosiaan mä olen Kääriä. Hei vaan tutustua. Tervetuloa. Yes, I'm Kääriä. Welcome watching my face. And today it's not happen anything. Just drinking glögi. Mitä ihmiset? Kertokaa jotain itsestänne. Speed dating. Muistaako joku aikoinaan Morganin IG-live, Kännilive, muistaako joku? Oliko täällä joku? Silloin oli 80 ihmistä oli Kännilivessä, onko täällä muita? Ei ole muita ollut. Kyllä se on ihan kuvitelmaa ollut koko setti. Ajattelin olla hiljaa nyt tunnin tässä ja sitten jatketaan hommia sitten Otetaan Hääriä jossain vaiheessa paikalle kans pyörähtää ja yes, Hääriä come later, IG live, yes, and then let's talk with Hääriä, but Tommy Cass it's not coming today because Tommy is Forest come, se runnerman, and that's why Tommy is not come here. Tommy hunting Kääriä. Sorry, mun silmät on vähän väsyneet. Sorry guys, I'm a little bit, my face is a little bit tired because I came here today back home, holiday trip. Yes, very good, Thailand, good place. Milloin alle K18 keikka Lahdessa? Ei tiedä, kyllä ei. En tuu kyllä Lahteen keikalle koskaan. Forest Camp. Yes, very good. Reissu oli Frankin kanssa oikein kiva ja reissusta oon nauttinut. Tai siis nautin, että mä en ole enää reissussa. Oikeastaan elämä on jonkinlainen reissu, jos sitä alkaa pähkäilee jollain tapaa. Täällä mennään paikasta paikkaan ja näin poispäin. Aika nopeasti saatiin 1000 ihmistä pois tästä IG-livestä, koska on sen verran paskaa settiä, mutta näin se yleensä menee maailmassa, että kiito, on nopeasti ylös ja sitten back, yes. I'm so sorry people who speak English because I speak Finnish sometimes because I'm from Finland. Yes. Glögi, you have to... Kato Outi, hei Outi. Kyllä mä tuun Lahteen ihan rauhassa siellä. Musa-video hei tulee huomenna. Joskus 8 maissa. Ja biisi tulee sitten joskus myös tässä näin. Sitten kun tulee. En tiedä tuleeko ollenkaan. Voi olla, että se biisi ei tuukkaan tänään. Mä vähän veikkaan, että siinä nyt on käynyt ehkä jonkinlainen erehdys, että se ei tuukkaan. Mutta it's okay. Yes, we love Finland, me too.
Where are you from, Evangelia? People tell me where are you from? Mia Saarela, et saa mun paitaa. Chris, very great. Antwerpen, yes. Belgium, yes. Ja sorry, tuli röyhtäisin. Are you married to Alexandra or Bojan? Yes. We are together, married. 3 person together. Juotko glögiä lämpimänä vai kylmänä? Kyllä se menee ihan se menee akuota ihan rauhassa. Mulla on täällä ihan vettä lasissa pienellä väriaineella. 45 minuuttia tästä pitäisi nyt menailla ja olla teidän kanssa. Ei tästä kyllä niinku, en tiedä kyllä perkele jaksaako. Yes, maybe 45 minutes I have to be here. IG live, but yep, I don't think so. I'm here too much. Me ollaan järkyttäviä idiootteja. Kogi tuli mestolle. Terve Kogi, oot hieno mies. En ole Kogi muuten vastannut sulle vielä pyytöösi, mutta se tulee kyllä. Ruotsalainen. Paras jaksaa, hei. Olet ihana. Tohvelia päähän. Jere Jedi. Hei. Ihana tuli paikalle. Mikä sun uusi biisi on? Tosiaan mulla tulee uusi biisi nimeltä Mökkitie ja se kertoo mökkitiestä. Kato parkkali perkele, vanha kunnan Jyyrä tuli mestoille. Hokiäijä. Lähdetäänkö kentille, Boy. Come to Poland. Yes, I hope I come Poland. But not yet. I have to change money. Not change, but yes. Big money. I need big money, then I can Poland. Kouvola vs. Kerava. En sano kyllä nyt. My gunman was Finishman. Yes, very good. What you want? T-shirts. Otako hääriä mestoille, No niin, pyydetään Tomi messiin. Anteeksi, hääriä. Haaria, where are you? Hyväksy. Haaria. Hääriä. Harju. Kyllä aina saa hävetä tätä äijää. Kyllä Haaria, where are you now? Yes, Haaria is good guy, Haaria. It's holiday now. Maybe Kouvola or Kerava. With family things, maybe. Haaria, with candy you eat. Candy here? There. Oh, good candy. This is apple. Okay, great. Soccerman. Yes, great sugar. Take it. You big man when you eat sugar. Yes, very good. Who love Haaria? Is here Haaria fans? Haaria, I think you have fans here. Haaria, what is that things what you have your backside? Backside. Yes, that things. Yes, what is that? Saatana paskaset lakanat äijällä siellä. Ei herra jumala sen. See, you mean see. Yes, very good see. Haaria. Ei, täällä on Hääriä-faneja. Onko täällä Hääriä-faneja? Hääriä, sulle ei ole yhtäkään fania. It's Haaria coming to Amsterdam show. Maybe Haaria come. Haaria, do you come European tour? Do you want to come? Later you come. Maybe next year you come. Not maybe this year. Yes. Very Haaria. Haaria, this is the fucked up life because you are here. Milloin Hääriän oma keikka? Hääriä, haluatko kertoa milloin sun keikka? Ei Hääriä alla. Haaria ei vedä paljon keikkoja nyt kyllä. Että mitähän tässä nyt Hääriä sunkaan keksisi? Sä oikein niinku... Näytäpä muuten Hääriä sun show your hair. Cut. Line. Straight line. Okay, people tell which one, Hääriä or Kääriä hairstyle. Come to Israel. I come someday. I promise.
Miksi räjäytit Suomen Bojanin kanssa? Hääriä, miksi räjäytit? Hääriä, monta punnerusta menee? Meneekö punneruksia? Ei sulla mene saatana yhtään. Sulla... Näytä Hääriä, nyt on semmoinen juttu. Hääriä, can you show your big muscles? So, take these, take off. Take, I want people have to see your big hawks, stomach hawks, yes. No niin, yes. Vittu, mulla on parta, kun saatana Patrick Lainella. Yes, then, so, Oi, strong man, yes, big. I think Harriers have personal trainer things. If you want big muscles, then go slide DM, Harrier DM. Then you can get big titties and body things. Yes. Harja. Then Harja, you have to show your big nyrkki. What is that? Yes. Just tämä vittu juttu. Ai että saa kyllä. Ai. Susanna ei enää jaksa. Susanna, älä lähde pois. We are here because you are here and Harja here. Together. Saiyan kicks. Yes. Kick Saiyan. Cookies. Okay, taste it. Yes. You love it? Oh, that's the chocolate cookie. Sorry guys, I'm a little bit tired. My house here is one bird. Harja, look, bird here. Yes, my favorite bird. Kato, puuhamies Petekin tuli. Mene sen matoskaan nyt oikeesti vittu muualle. Harja, go away. Harja, this is your time. Yes, see you later. You are a man who can be here. Ukraine. Hello Ukraine. Nyt on kyllä paski-ikelivä, mikä on vähän aikaa ollut, mutta eihän se yleensä meneekin. Yleensä paskimmat on ne paskimmat. Ihmiset, kyselkäähän jotain. Hääriä mennyt helvettiin sieltä. Koiratkin haukkuu Hääriä sulle. Ei tässä ole mitään järkeä tässä hommassa. There is some dog who keep some big voice because Hääriä talk speaks very much. Harja, we have one challenge. 5 minutes and then we don't have, all people are gone. Now we have 3,1994, but after 5 minutes we have only you and me here. Okay, challenge. Eli kokeillaan saadaanko kaikki pois täältä IG-livestä, eli 5 ihmistä jos jäisi. Millään keinolla se onnistuu. Suunnitelmia ensi vuodelle, ne ajatteli, toivottavasti tulee ensi vuosi, ei voi koskaan tietää, että tuleeko. Ei mulle saa soitella näin myöhään. Otetaanko joku IG-live? Otetaanko Hääriä tänne joku 3. tyyppi IG-liveensä? Kuka otetaan? Täällä on paljon kutsuja. En mä uskalla ottaa. Haluatko joku tulla IG-liveeseen jauhaa? En ota ketään kyllä, katsotaan. Ketäs täällä on? Onko täällä ketään? Täällä ei ole ketään. Täällä on 100 ihmistä. Who is come? En mä ota ketään tänne. En varmaan ota. Maksakaa 100 eurolla pääsee IG-liveeseen mukaan Häärien kanssa. Mun kanssa 2,5 tonnilla. Muuten ei kyllä lähettää IG-live kyllä yhtään. Hääriä, eat more candy. Who wants to come IG-live and show your face?
Ai. Harja, I have some gift for you. I pay Thailand. Do you wanna see? This is for you. Take it. Yep. Yes. Good things. Ota Jarva kasi. Otako Jarva tänne? Is Jarva here? Pystyykö IG-livessä olla 3 ihmistä? Tai 3 ihmistä varmaan, mutta 3 kanavaa. Jarva. Missä Jarva? En mä ota Jarvaa tänne, kun se ei osaa puhua sekään äijä. People, ask something. I need some talk. Busy. I'm businessman, yes. Very good. Härry, elä maksa 10, sulla menee viimeisetkin raat. Ei eläkää maksa. Ihmiset, menkää nukkumaan oikeesti. Ihan kannattaa mennä nukkumaan. Nyt alkaa olla aika kaikkia mennä nukkumaan. Haari alkoi lagaamaan. Hyvä. Mitä sä teet vielä siellä? What happened to your eye? What happened my eye? I don't know. I know what happened. This bird fly and bird shit my eye. Then I have some problem my eye. Haaria, kivi, sakset, paperi. Kivi, sakset, paperi. Yes, I win. Brock. Mikä on sakset, saatana? En mä muista. Snake. Kivi, paperi, paper. Brock, paper. Mikä helvetti se on? Mikä on sakset englanniksi? Mikä se on? Auttakaa. People tell me what is English from this. Bird's name is bird. Come to Tikkurila. Yes, I come. I promise, Hosan, I come your house and do something good. But this, no, this is finger. This is 2 finger things. Not. Ei kuulu kyllä IG-liveen nyt. Kyllä mä ymmärrän. Haaria. Osaatko puhua viittomaa? Puhu jotain viittomaksi. Haaria, do you have name in viittomakieli? Can you show? Do you know what I have? Yes, I have. I put Harja. If you talk, I put 2 finger your ass. Take care, man. Yes, very good. DJ Viola liittyy. Joni perkele päässyt paikalle. Joni, good guy here. Come to Spain. Yes, I promise I come to Spain. Next year, I come holiday. Can you do Big Mac dance? Harja, do Big Mac dance. Hey, we don't see anything. What happened? Tiesittekö muuten, että tää näyttää ihan Häärien perseen reiältä? En tiedä miksi, mutta tää näyttää ihan... No siltä jutulta. Kolmekymmentävuotiaat äijät täällä, vähän väsynyt meininki. Se kuuluu asiaan. Harja. Are you asleep now? People, today come new song. New song, cha-cha come this day. So. Yes, do you people know cha-cha-cha? It's come here. It's good song, I promise, and I go Eurovision because I have song cha-cha-cha.
Onko jengi muuten katsomassa ensi vuonna Euroviisui, UMK? Are people watching next year UMK and Eurovision? I think good artist there. I promise. Something could happen. Mikä on cha? Voi kun tietäisi. Eräkoira sai kenkää kuule just, ei, se ei ole enää näissä karkeroissa. Haaria. When Haaria come IG live, yes, live show. I have first 6,000 people, but now I have 3,000. What the fuck, Haaria? And Joker outcome next week, Finland. Maybe you guys are there. I hope, but I'm not there. Maybe I'm not. Voitko suositella saippua? Ei käytä kyseistä ainetta, niin ei kyllä osaa. Nyt meille tuli eräkoirakin. Eräkoira, otahan pyyntö. Jukka saatana, laita livekutsu. Otetaan kitaristi paikalle. Jukka! Jukka perkele, nyt kutsua tänne näin. Solo. Yes, palkanana banana. Ei banana, kailala. Haaria, you have angry me? You like me? Jukka saatana nyt kutsua. Halu eräkoira nyt tänne mestolle. Ei vittu. Ei se tuu. Miksi täällä on 3,000 ihmistä kattoo tämmöstä paskaa, en tiedä. Moving to Finland. Yes, people. Half hour and come next song. Next song come. Beauty song. I love it song. Do you wanna hear my new song? I can play it. Yes. No, I'm not wanna play my song. You hear that. Näyttäkää teidän sixpackit. Toni Matias. Haaria, näytä sixpack. Siitä mä näytän. Vähän vielä työstämistä tossa kyllä, mutta kyllä se lähtee siitä. No niin, nyt tulee kitaristi paikalle. Katsotaan mitä se sanoo. Jukka saatana mestoille nyt. Jukka, Guitarman coming. Yes, Jukka, my man. Hello, Jukka. How are you? Hei vittu! Kelatkaa ihmiset, että tämmöisten tyyppien kanssa mä teen töitä. Kelatkaa nämä kaksi. Puoli tuntia pitäisi nyt vähän näitä Ei vittu. Musta tuntuu, että eräkoira smoke. That one and Haaria something. I don't know yet what. Jukka, my guitar man, are you ready next week? Not next week, maybe 2 weeks and then we go back gigs. Are you ready? Very good, my man. How about Haaria? Are you ready? 2 weeks and then we go. Rukka, first place maybe? I don't remember. Yes, kyllä, vittu, oot hyvä. Haaria on siinä mielessä hyvä, että sille ei tarvitse maksaa palkkaa. Penniäkään maksaa tolle äijälle. Jukka lempikasvi, varmaan kannabiskasvi veikkaisin. Kelatkaa, mä oon niinku tämän vuoden vetänyt näiden kanssa 100 keikkaa kohta varmaan näiden tyyppejä. Toki puuttuu tästä muitakin kylähulluja, niin ei oikein. People think about it. These 2 guys, I tour around Finland. Half years. This guy, what the fuck? Why I do that? I don't know. I kick ass. Hello, people. Is there are people from Amsterdam? From Netherlands? From Greece?
Ville Vartiainen, kyllä mun fudis nappikset on saatana heitetty kyllä Kankkulan kaivoon, että kyllä se on niinku... Fudisura on kyllä paketissa. Ok. The eloquent the kitchen, I hope, destroy everything. Don't destroy. I have to call police. Who is this nickname? I call police because you don't destroy. From England, welcome. America people here, yes. Saipa, taistele Saipa. Eräkoira, mikä helvissä sä oot? Ei vittu. From USA. Wow. People. Kyllä tää ei liiku täällä. Aika ei liiku kyllä mihinkään tässä IG-livessä. Pakko ottaa punaista mallia. People, put the fire if you are ready to next song. Pistäkää sitä liekin paskaa, jos olette valmiit. Yhtäkään liekkiä ei ole tullut. Eli ei vissiin hirveästi biisi kelpaa. No ei se. Ei se oikein lähde. Yes, fire coming. Come, give me fire. I give your fire. Fire, yes. Very good. People, go to sleep. Go to sleep well. You have to sleep well, and then tomorrow, new day, and you can wake up. You can breathe good air, and then go to work. Maybe if you have work, I don't know. Yes, good people put it. 3 guys put it fire. Thanks man. Put the fire. Nyt sitä liekin paskaa sinne. Somebody put Iceland. But it's good fire. Yes. Very good fire. Karga. People not watching what Haaria do because Haaria put karga. Don't do it. Haaria, paljon veikkaat, että tulee kuunteluita ekan päivän. Haaria, what do you think, how much stream come to first day? And Jukka same. Show me maybe hand something. Jukka? Zero. Okay, Jukka means 0 streams come first day. It's crazy party. Yes, I like Jukka. I like Jukka because Jukka believe me. Jukka always believe me and Jukka hope my best. My man. 3 kuuntelua laittoi Elle. Aika kova olisi kyllä 3 kuuntelua. Kyllä siinä vaiheessa voi laittaa kyllä nappikset naulaan. Haaria. Haaria, I put your underwear. I'm cooker man now. Do you want... Okay, what you wanna order? Burger, pizza, pasta, pesto, pullereona, balls. Yes, I can cook it. Wait. First meal, yes. Very good. Then I have to drink. Kyllä tää on raskasta. Älkää ihmiset ikinä alkako tekee musiikkia tai älkää pitääkö näitä IG-liveitä, nämä on raskaita. Todella raskasta. Kattokaa nyt tätä porukkaa. 3000 ihmistä kattoo. Kelatkaa 3000. 3000 people here. 3000 people. It's more than yesterday. Because yesterday I'm not live. I can believe I can fly. I can believe I can touch the sky. I can believe I can fly away bird. Yes, then I come back home and take drink. Very good. Saat 100, jos tulet Forssaan keikalle. Kyllä nyt on sen verran kova hinta, että täytyy varmaan Forssaan lähteä. Saa vuokratkin maksettua perkele. Ja kun tämähän olikin ilmainen tämä asunto, ei perkele muista. Nousin kanssassa auringon, meren rantaa kulkemaan, ääretöntä katselin, mitä melkein navistin, on tuomittu Night Crazy Party, kun kukaan ei kuunnellut mun biisiä, striimejä tuli varmaan 0.
Very good, very good. Now I start my freestyle battle with Harja. Are you ready? Harja. Siihen se loppui sekin. Kyllä räppärit on erikseen ja sitten on Kääriä. Kyllä se vaan näin on. Kääriä, when come to Arabic with that hair? What the fuck you say? Yes. Kiitos Harja Kääriä yhteiskuvasta. Oh, people want to take self-make. Yes. Very good. Hey, handi, oi. 20 minutes, 22 minutes. Then come be song, new song. Oh, sawadikkaa. Kapunkaa. Leo. Miltä kuulostaa Verkaser Duskaa, Lasha Tumpai räpättynä? Varmaan aika hyvältä. En mä oda. Ich liebe Ahmad. Come to Hungary. Yes, I come. Jukka not breathe anymore. Jukka is die. Jukka, what's my eyes? What you see? You see something? Oh, Jukka is now. Jukka, wake up. We are here. Hey, you have to people listen to me. I have some secret story because you need always good people around you because good people give power and energy drink. Yes, very good. What Harja have there? Very good. I have to put new face maybe. Yes. Yeah. Täällä on tämmöisiä juttuja. I miss Harja. Eräkoira kanssa kokeile näitä erilaisia näitä juttuja. Tosi hauskaa. Keksittiin tämmönen juttu. Pikkuhiljaa alkaa ihmiset häviä kyllä näissä jutuissa. Mitä tapahtuu? Oh, blow up. People, te amigo. Who are ready next song? Are you ready? Why I ask? People are ready, because why not? And why people have to be are ready? Batman pyörii. Batman. Tilipitappi, tästä tulee hirmu Kyllä tässä alkaa vähän sekoamaan pikkuhiljaa. En ole nukkunut 34 tuntia, joten anteeksi. People I'm not sleep maybe 32 hours. That's why I'm like that. Crazy man. First we have 20,000 people. Here now 3,000 because I wait all people are gone. Done. Not gone. Done. Tilipitappi. Muistaako jengi rölliä, hä? Totta likaisten varpaita. Ei, mut miksi puhut enkkuu? Ei Jere osaa. Yes, Jere can speak English, but Harja can speak good English. I have good guys here, left side, Harja, right side, Jukka saatana. Hei, huomenna on muuten aamu-tv, voi. Aamu-tv, mennään tonne pikkukakkosiin vähän heiluun, koska lasten musiikkia tehdään. Yes, tomorrow I have morning TV, because I make child music now. Yes, very good. Kääriä speak Japanese. Hokayo. Hatari hando. Hoi. Something like that. People. 90 minutes. Are you ready? No, you are not ready, but I'm ready. Tämä on kyllä raskasta tätä puhuminen. Pitäisikö mun esitellä teille en mä itse asiassa esittelekään teille mitään. Mulla on tommonen huone, missä on paljon kaikkea kaaria tavaraa, mutta en mä nyt jaksa mennä. Ihan tyhmä juttu. People, I'm not ready. Okay, then you go.
What are you drinking? I drink Finnish Christmas drink, glöggi. Glöggi from, I think glöggi from Sweden. Am I right? Are you? Next, maybe Bojan come here. Where are Bojan, my man? Not come today. Not anymore. Yes. Room tour. Room service. Onko muut hyviä kuin Marlin glögi? Kyllä Sampitar se on sillä lailla, että kyllä se näin on. Haaria. Sampitar ja haaria. Where go? Are you merry? Yes, we are. People, 70 minutes, and Israel people waiting new song, and Greece people. People, put it your flag. Where are you from? Flag. You know, flag. Yes, Bojan not come here. Not today. Next week, me and Bojan, we go to together toilet. Laita tuo juttu silleen ponnarille taakse. Näin kyllä mee. Haaria. Kellekaan nää haaria host. Haaria. Self-make. 16 minutes. Okay, Holland. Czech Republic, Slovakia. Netherlands. England. Estonia. France. Yes, Pride. Oot sä kiusaamista vastaan? No totta vitussa on. Mitä helvettiä aikkupupu. Nyt perkele. Yksikin, joka kiusaa täällä, niin tuu vetää turpaa ja se on varmaan joku varma. Täällä ei kiusata kääriä livessä ja missään muuallakaan ei kiusata ketään. Taas jos jotain pitää kiusata, niin meikäläistä, mutta ei kannata. Mexico! Lithuania! Two people from Lithuania, Spain, Sweden. Ja Heter Kaar ja Tykker Loren. Shamrockia tänään, kyllä se on sillä lailla Toni, että tänään jää kyllä nyt Shamrockin välistä. Vai pitäisikö mennä, ootko Toni menossa Shamrockiin? Are you? Hattori Hanso. Tritalsen. Italia. Poland. Moi Kinnu ja Toobu. Manageri tuli paikalle. People, are you ready? Not you are not ready. 50 minutes. 50. Yes, very good. Minutes. 10. 5 minutes. 10 new song. I wait. Is here some people who want to come Instagram live? Are you? En mä ota tätä ketään kyllä. Do you want come? Not. Jukka is sleep now. Jep, juuri näin. Kinnunen, haluatko Kinnu tulla? Kinnu tuu vähän heittää rygää. Etkä tuu. People, wait. 40 minutes, then come new song. My name is Kaaria and welcome live show. I want to join. Yes, Mick Neskin, same son. Mick Neskin sounds Måneskin, yes. I wanna join. You wanna join? Yes. Elokuun mut unohit. Formula lakana, nyt kun unohtui joku perkeleveto. 15 minuuttia selviää, että Kärtsäri on Popeda uusi laulaja. Kyllä vähän jäänyt kertomatta jengille, että Popeda is coming. Haaria, what you doing? Is there something problem for you? You loading. Top 3 paikat Vantaalla Korin, Harjusuon kentän ja ravintola pormestarin lisäksi. Ai, Satulle terveisiä. Toni, kyllä se on Shamrocki, Tikkurila festivaali ja Kääriä. Ja totta kai Toni Saukkolo. I love you.
Uh, hey people, do you want to ask something? Yes, I don't know how to say English, but ask something because tomorrow come new music video. It's crazy. It's party with Tommy Cash from Tallinn, Estonia. Tommy is not today here, but Tommy tell Tommy love you and maybe me. Yes. Okay, people ask something. Suomeksi or English or whatever. Miten menee? Lähde ihan just menee. Ei ole mitään hätää. Koska katsotte Bojanin kanssa halkkareita ihan just. Kääriä, voitko maksaa mun netin, kun se on huono ja sulla nyt sitä rahaa varmaan on. Lehmä-Liisa, se on semmonen homma kuulee, että pitäis maksaa aika toi omakin netti. Kuka on Kari? Ja nyt päästiin Hääriästä eroon vihdoin. Kyllä ei sitä äijää olisi kyllä enempää jaksanutkaan katsoa. People. 12 minutes. Otatko mut kesätöihin? Kyllä, otan. Tommy is, baby, I don't know where is Tommy Cash right now, baby, Estonia. Maybe home. When will you come, Chris? I don't know. Mitä siinä musiikkivideossa tapahtuu? Okay, let's talk music video. It's horror movie. Tommy do something crazy things and I do nothing. Yes, very good video, come. I promise. Oliko hauska tehdä musavideo? Mistä idea siihen? Oli kyllä kiva tehdä tuota video ja vähän rankka, vedettiin 2 päivää joku 30 tuntia. 2 päivää 30 tuntia tehtiin sitä videoa. Ja idea lähti, en muista. Lähti se idea jostain, totta kai se lähti jostain. Ei saa spoilaa. Paljon viikset maksaa nykyään, Satu. Vedä. Nosta viikset. Viikset kuting. Milloin Samrock keikka? Heti kun Samrock maksaa 1000 euroa, niin mä tuun. Paljon sun outfit maksaa one by one? Addu, huppari, pöllitty, pottatukka, leikattu, kultaa, ei oo, sormet, kohta poikki. Yes, wasabi, wasabi, wasabi! 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes, people. Are you ready? Why I always ask are you ready? Stupid question, I hate that. Jukka, are you ready? Yes, yes, yes. Jukka, you wanna say something? Ei vittu! Yes, Jukka like talk very much. Very much Jukka can speak English and Sweden and Estonian all language. Very good, Jukka. Strong. My heart, your heart. We have same heart. 10 minutes. Mikä oli parasta uuden biisin teossa? Mun mielestä parasta oli kyllä se, että saatiin se valmiiksi se biisi. Ja että Tommy Cash hyppäsi messiin, niin se oli kyllä aika hieno homma. Susanna, älä naura, mene nukkumaan, että tänne vaan tullaan tuolla lailla naureskelemaan meille, kun meillä on täällä vakavat keskustelut käynnissä. On meillä vakavat keskustelut, on musta tuomittu. Joku, en mä tiedä oikein osaa enää mitään. Mulla on tiistaina synttärit, Milsusa onneksi olkoon, paljon täytät. Mullakin on ensi kuussa synttärit. Kuka arvaa paljon tätä ensi kuussa? What you people think? How much I have birthday next year? Next month. Vesku loiri. Vesku oli kyllä kova toveri. Rip Vesku. Siinä oli kyllä meikäläisen semmonen. Veskussa oli ikinä en päässyt tapaamaan ja se harmittaa kyllä hyvin paljon. Olisin hänen kanssa halunnut tehdä vielä biisin, mutta se jäi. Hieno mies. Uskoisin näin. 50 täytä, joo, 50. 8 minutes. 8 minutes, people. People, 8 minutes and you have to go Spotify and put Tokaria and to play song. Mr. Worldwide, speak Italian for us. Bella ciao, bella
bella ciao, ciao, ciao. Forest Campo et pariando vera sombero maio. Un underkeeper, underbomber, bella ciao. Voiko sanoa moi Ava? Voin lähteä iloisena sit vittuun täältä. Moi Ava. Ava painu vittuun täältä, koska sanoo hei vaan. He better come quickly. Yes, quickly come. Perique canto ahora. Joo, le cante. 8 minutes. 8 minutes. 7 minutes, people. 7 minutes. We are together here now. Don't leave. We are together and wait new song. I don't know why, but we wait because we have to. Come Happo Germany. Oh, Happo Hotel. You mean Happo Hotel? The game? Good guy. Good game. Say he to Macedonian fans. Hey Macedonian. Great country. Miten Hääriä päätyi keikolle? No siinä kävi silleen idea, että Hääriä sai potkut muualta, ne oli pakko. Otetaanhan Haaria takaisin, jos Hääriä haluaisi sanoa jotain jengille. Ota Sonikin mestoille täältä. Soni, tuletko? Tarvii vähän juttu seuraa tänne. Nyt otetaan Soni vielä tuolta. Sonni oli messissä kirjoittamassa biisiä. Soni, oletko siellä? Soni, are you there? What the hell? I'm taking a shit. What the fuck? Oh, there come Santa Claus from Finland. Well, who calling? I'm taking a shit. I'm telephone calling. I have some? Do you can pay something? I have many liittymäasia kunnossa. I don't really know who this, but can you get pizza? Or pepperoni? Little bit pepperoni, maybe some ananas. Yes, I like ananas too, but tell me your home address and then I bring pizza for you. Kääriä Street 69. Oh, wait a second. I call. Wait a second. Cookerman. Wait a second. Pizza. Cookerman. Are you ready? Yes. 2 pizza come. Kaaria Street, 1120. Sonny, haluatko kertoa who are you? Et halua. Hello, I'm a man who is taking a shit also. And when I'm saying I'm taking a shit, I also mean that I do the song. Yes, Sonny, you don't have to say that because now people don't take me too seriously. You don't know what I mean, but that's okay for me. It's very nice that there's a lot of people waiting for Kääriä new shit. Yes, very hot and steamy. Yes. Sonny, do you remember day when you teach me to rap music? Yes, we go first like hip and then like hop, and the rest is history. I remember that first hip, then hop, and many times I say hip, hop. First I try to, Snoop Dogg style, and then the Tono Sono style and something, but then I found it my own style, my own voice. Yes, for very long I thought you would be hip hop, but then you were just hip flop. How much clock? Very many. Hey, we have to, Sonny, we have some things what happen now. You say something and we make now song in English. Yes. You say something and first line I say second line and that's the way, Okay. You start. Vomittuna Kulkemaan kulman ja peura ajovaloissa. You too many words, man. Can you not count? But okay, Sonny, if we do that in English. Oh, yes. Okay. You ready right there? Yes. Hip,
Hop. Non. Stop. Don't. Loss. Call. All. Friends. Ships. Tonight. Chips. Chips. Going. In. My Mouth. house. Shoe. Me. Who. You. Yes, we make one song. Great song. Out tonight. It's called Mökkitie. Yeah, tonight come that song named Mökkitie come today. It's Sony, not Tommy Cash. It's a Sony. 2 minutes and come this song. Are you ready, guys? Are you ready? I think, Sony, what do you think when we go to Spotify and we write Käärijä and we hear, we see new song and it's the name RLM Mars. I think it would be great success. Yes, me too. I think Warner people like too, and they want to do that. Yes. Warner people love very much because there is, a kiosk and there is a man who very much run very fast to the kiosk because needs to get lots of, lotto coupons, to get the money, Yes. because it's not very good to be art. Yes. But when you get the lotto coupons, you can make a lot of money. You just put the number and Billy bomb. And then you can buy like that things. This is original gold, real gold. Real gold. One Do you know minute. it's 1 minute? Holy shit, it's very close. Are you Sony I'm also ready? very close. Are you Sony ready? I think I should wipe now because, I'm done with my poo-poo. Yes, me too. I'm done all that shit. But people, tomorrow I go to somewhere and then I not go. Yes, very good. You have a great lounge there and we talk maybe Saturday. You come to radio show, you talk. Yeah, hei, ihmiset, lauantaina, monesko aikaa? Kerro se monen aikaa se on. Se on 8:10, ilta 8 Yle Okei. X. Yle X, lauantai, 8:10, minä ja Sony. Joten laittakaa kuulolle. Eikö siellä ole aika jytkettä tulos, hä? Jotain mökkitietä. Sony, mä en kuule sua. Ettei saa aina kato puolen jälkeen, niin se tulee tommonen, että seis. Oi, that's the seriously thing, yes. Very Yes, but Saturday, radio, live show. Yes. I go listen to the song now. Very good song. Yes, go to listen. Bye. Bye. People. Bye, Käärijä, and also Käärijä. Thank And you. also, Bye. I stay also here. that one weird I guy. stay here. Little bit time. Thank you, Sony. Yes, goodbye, very many. Goodbye. See you later. Okei, onko biisi tullut? Ei oo. Onko se tullut? Kato kelloa nyt. Yes, time. Okay, people, that's it. Hello, everybody. Go to listen song. Put something if that too good. If not good, it's okay because all song it's not good. But maybe next year I do better song. Wait second. People not go anywhere. I have one more drink here. Oh. Is that it's that song in Spotify right now? People tell me, is there song? It's not here for 2 hours. What the hell? Okay, people, bye. That's it. I go to sleep. And tomorrow Aamu TV. Tosiaan hyvää yötä ihmiset. Kiitos, että olit paikalla. Uusi biisi on jossain Spotifyssa, jos se on siellä. Ja huomenna aamutelkkarissa ja sitten ollaan Suomi-papilla ja Radion Novalla ja NRI:llä ja Yle X:llä ja kaikkialla. Niin laittakaa kuunteluun, jos laitatte, jos ette laita, niin se ei ole multa pois. Hei ihmiset! Thank you people! See you later, maybe next year, next live show. And Käärijä and Jukka.